Kiitos. Joo, mä oon tosiaan Tommi Tossavainen kansallisesta audiovisuaalisesta instituutista ja koordinoin Suomessa muun muassa kansallista peliviikkoa ja on aktiivinen pelikasvattajien verkoston jäsen. Ja tässä esityksessä tosiaan niin katsotaan vähän, että mikä peliviikko on, miten siihen ollaan tultu. Se on varmasti monille teille tuttu ainakin mun lähettämien sähköpostien kautta, mutta katsotaan myös vähän sitten, että kuka sitä tavallaan tekee. Mikon esityksessä varmaan tuli jo jonkun verran erilaisia tilastoja siitä, että miltä pelaaminen näyttää. Meillä Suomessa ollaan aktiivisia pelaajia, ja vaikka toi äskeinen Mentimeterin prosentit oli aika matalia, niin todennäköisesti kaikilla on jonkunnäköinen kokemus pelaamisesta. Ja sitten kun puhutaan nuoremmista ikäryhmistä, niin digitaaliset pelit esimerkiksi on semmoinen, mitä pelataan todella aktiivisesti. Toi nuorilla, jos katsotaan esimerkiksi pelaamista, niin pelaamisesta on tullut jo kolmanneksi suosituin harrastus. Eli se on aika merkittävässä roolissa nuorten jokapäiväisessä arjessa. Ja tietysti ne asiat, mitkä on nyt nuorilla iso juttu, ne on siinä vaiheessa sitten, kun nuoret on aikuisia, niin iso juttu kaikilla. Ja se on ollut nähtävissä tässä nyt tämän vuosituhannen ajan, miten pelaaminen on siirtynyt semmoisesta marginaalisesta harrastuksesta siihen, että yhä useammin se on aikuinen pelaaja ja aikuiset on sitten niitä aktiivisia, jotka käyttää rahaa siihen pelaamiseen. Erityisesti miehet käyttää tilastoissa tuplasti sen ajan ja nelinkertaisesti sen valuutan, eli miten paljon maksetaan sit siitä peliharrastuksesta, että se alkaa olla ihan jo siellä niin kuin prosenttien tuntumassa siitä muihin maksuihin käytettämättä, tai siis muihin elämänkustannuksiin käyttämättömästä vapaasta valuutasta, mitä käytetään sitten peliharrastukseen. Pelit on kuitenkin ollut sit semmoinen aika lailla, ei nyt ehkä vainottu, mutta semmoinen media, mistä ollaan oltu huolissaan jo pitkään, että jo 70-80-luvulla oltiin huolissaan esimerkiksi roolipelien vaikutuksista lapsiin ja nuoriin, koska aina kun tulee uusi kulttuurinen ilmiö, niin se aiheuttaa sitten ainakin mediassa semmoista huolta, mitä sitten pyöritellään ja ihmetellään ja kauhistellaan. Ja tämä näkyy meillä Suomessakin tuossa sitten vähän myöhemmin 90-luvun aikana, että pohdittiin tämmöisiä asioita myös sitten meillä, kun roolipelaaminen alkoi olemaan muutaman prosentin harrastus. Nythän meillä kirjastoissa esimerkiksi niin roolipelit on aika merkittävässä roolissa sitten siellä lainattavissa tuotteissa, mutta silloin 90-luvulla vielä niin roolipelit oli aika pelottava asia. Sitten tietysti kun tultiin tämän vuosituhannen puolelle, niin se huoli on siirtynyt sieltä roolipelaamisen puolelta näihin digitaalisiin peleihin. Ja tämä on ollut semmoinen aika lailla mediadiskurssia hallitsevat kaksi piirrettä. Eli pelit nähtiin aika lailla joko väkivallan kautta mediassa tai sitten sen mahdollisen riippuvuuspotentiaalien kautta, että se peleistä uutisointi oli aika negatiivista ja sitä ei välttämättä nähty semmoisena kulttuurisena merkittävänä ilmiönä, mikä se ehkä enemmän on tällä hetkellä, ainakin isommalle osalle kuin mitä sitten aikaisemmin. Ja tämä oli yksi syy, minkä takia meillä Suomessa tuossa 2012 aktivoitui pelikasvattajien verkosto, ja tämä pelikasvattajien verkosto on siis lähtenyt pääkaupunkiseudulla toimivista järjestöistä ja organisaatioista liikkeelle, mutta tällä hetkellä pelikasvattajien verkosto on semmoinen yli 2000 henkinen Facebook-ryhmä, ja jos ette vielä ole jäseninä, niin suosittelen sinne ehdottomasti liittymään, että siellä saa sitten niin kuin tuoretta tutkimusta esimerkiksi siitä, että mitä pelaamiseen liittyy tällä hetkellä. Et selkeästi kun olette täällä mukana täällä
festivaaleilla, niin pelaaminen kiinnostaa ja täältä saatte sitten paljon lisää siihen liittyvää materiaalia. Pelikasvattajien verkosto on myös aktiivisesti tuottanut materiaalia, mitä myös kirjastoista on saatavilla. Pelikasvattajan käsikirjat on todennäköisesti Suomen ladatuin e-kirja. Nyt mennään semmoisessa 150 000 latauksessa näiden suhteen. Et tälle on ollut hirveä kysyntä, että saa semmoista neutraalia, monelta kannalta pelaamista tarkastelevaa tekstiä, joka sitten on sekä käytännönläheistä että myös sitten pelitutkijoiden ja asiantuntijoiden kirjoittamaa. Meillä on näiden kirjojen kirjoittamiseen osallistunut yli 100 suomalaista ammattilaista eri aloilta, ja nämä on siis täysin maksuttomia kulttuurituotteita, mitkä voi ladata tuolta pelikasvatus.fi-osoitteesta, ja myös sitten nyt ollaan saatu toi uusin kirja, Pelikasvattajan käsikirjoittaja 2, käännetty myös ruotsin kielelle, että jos kiinnostaa, niin se löytyy sieltä pelikasvatus.fi-osoitteesta ja valitsee sitten vaan kieleksi sieltä ruotsi, niin se löytyy se latauslinkki. Ja se, mikä on ehkä semmoinen isoin panostus, mitä tämän verkoston tyypit tekee ja mitä varmasti tässäkin porukassa pallotellaan, on peliviikko, joka lähestyy ja se on tuossa kuukauden kuluttua. Marraskuun 2. viikko on peliviikko ja katsotaan vähän, että miten peliviikko on toiminut tämän positiivisen pelikulttuurin edistäjänä. Peliviikolla aina vuosittain vaihtuva tämmöinen suojelija. Tänä vuonna se on Poromagia, joka on lautapeleihin ja pöytäpeleihin keskittyvä suomalainen yritys. Ja ne myös tarjoaa tällä hetkellä, jos haluaa tehdä jotain hankintoja esimerkiksi lautapelien suhteen, niin semmoista tarjousta, että saa myös ilmaisen lahjakortin, että jos ostaa jonkun pelin kokoelmiin vaikka, niin saa 15% kalliimman pelin ja sitten saa yhden ilmaisen lautapelin, mitä voi sitten lahjoittaa vaikka jos peliviikolla järjestää jotain, niin palkintona vaikka asiakkaille. Peliviikolla on jo aika pitkä historia. Ekaa kertaa pelipäivää vietettiin 2011, eli nyt mennään 11 kertaa tänä vuonna. Ja se oli silloin sitä ennenkin suomalaiset kirjastot osallistunut pohjoismaiseen pelipäivään. 2012, eli vähän meidän jälkeen, niin muodostettiin kansainvälinen pelipäivä, eli pohjoismainen pelipäivä oli ensimmäisenä. Sitten täällä Suomessa 2011 alettiin viettää pelipäivää, ja sitten kansainvälinen tuli vasta sen jälkeen, että me ollaan oltu edelläkävijöitä tässäkin asiassa. Jo 2013 alettiin viettämään pelipäivän rinnalla kokonaista peliviikkoa sen takia, että monessa kirjastossa ei esimerkiksi lauantai-päivä, mikä tavallisesti oli ollut se pelipäivä, niin ollut auki. Ja nyt se on huomattu paljon paremmaksi formaatiksi, että ehtii reagoimaan ja nostamaan sitä kirjastossa näkyville. Ja tämä on nimenomaan ollut hyvin kirjastovetoinen tämä peliviikko, että valtaosa tapahtumista on yhä kirjastojen järjestämiä. 2015 me hetken aikaa koordinoitiin koko pohjoismaista pelipäivää, ja sekin muutettiin sitten pohjoismaiseksi peliviikoksi ekan vuoden jälkeen, mutta siinä vaiheessa, kun suomalainen pelipäivä alkoi kasvaa niin isoksi, niin me jouduttiin tiputtamaan toi pohjoismainen ulottuvuus, mikä on ollut vähän harmi siinä mielessä, mutta kun meillä on täällä jo parhaimpina vuosina ollut yli 200 paikallista tapahtumaa, niin ei pystytä vielä sitä koko Pohjoismaata siihen koordinoimaan lisäksi. 2017 pohjoismaisen peliviikon ja suomalaisen peliviikon innoittamana myös kansainvälinen pelipäivä muuttui peliviikoksi. Ja tällä hetkellä tilanne on se, että Suomessa ja Tanskassa vietetään tämmöisiä kansallisia peliviikkoja, ja sitten muissa Pohjoismaissa on itsenäisempää, että kirjastot saattaa siihen kansainväliseen liittyä, mutta meillä tämä on ollut voimakkaasti olemassa sen takia, että meillä on ollut tähän hyvä koordinaatiopohja, että kansallinen audiovisuaalinen instituutti on pystynyt ottamaan sen roolin siinä koordinaatiossa, ja ollaan nähty tämä merkittävänä osana sitä meidän mediakasvatustyötä. Eli ollaan osa kansainvälistä peliviikkoa, mutta
voidaan ehkä ajatella myös niin päin, että kansainvälinen peliviikko on osa meitä. Tavoitteet peliviikolla on se, että me koitetaan vähentää näitä ennakkoluuloja. Että koitetaan muuttaa sitä mediakeskustelua siihen suuntaan, että pelit nähdään semmoisena yhtä arvokkaana, yhtä kiinnostavana mediana kuin perinteisemmät mediat, ja tuodaan sitä moninaisuutta sinne uutisointiin, että avataan muutakin kuin huolen kautta sitä pelikulttuuria. Edistetään positiivista pelikulttuuria, että voi keskitytään myös sellaisiin ongelmiin, niin kuin toksisiin roolimalleihin ja sukupuolen representaatioon ja sellaisiin asioihin, mille voidaan tehdä oikeastaan vaan sieltä pelikulttuurin ja pelialan sisältä jotain, niin pyritään myös sitten puuttumaan epäkohtiin, jos sellaisia nähdään. Ja sitten Mikko alkupäässä kertokin tästä pelisivistyksen käsitteestä, niin se päätavoite on se, että vahvistetaan sitten kaikkien pelisivistystä ja sitä monilaajaa pelilukutaitoa, mikä tulee nimenomaan sitten tämmöisten tapahtumien kautta. Me lasketaan peliviikon tapahtumat tämmöisinä tapahtunapäivinä, eli jos järjestää vaikka viikonpituisen tapahtuman, niin se lasketaan 7 tapahtumapäiväksi, ja keskiarvolta nämä paikalliset tapahtumat tavoittaa semmoisen 40 lasta ja 20 aikuista. Tämä on jo muutaman vuoden vanha tämä luku, mutta me ollaan käytetty tätä semmoisena laskennallisena, ja sen perusteella näyttäisi siltä, että peliviikko on Pohjoismaiden suurin pelitapahtuma, ja järjestäjät on tosi monenlaisia. Kirjastot on ykkönen. Mutta siellä on myös paljon muita kulttuuritoimijoita, nuorisotoimeen, oppilaitoksia ja yrityksiä, järjestöjä, jotka sitten järjestää omista lähtökohdistaan sitä toimintaa. Ja se toiminta on tosi monenlaista. Sen ei tarvitse olla nimenomaan pelkkää pelaamiseen keskittyvää, vaan koska pelikulttuuri on semmoinen niin laaja ilmiö, niin se voi olla mitä tahansa sellaista, mikä on kytkettävissä pelaamiseen. Niin kuin tässä listassa näkyy, niin on kaikkea cosplaystä, miniatyyrimaalaamiseen, koodaamiseen, ihan mitä tahansa. Ja tietysti nyt korona-aikana, niin virtuaaliset tapahtumat on semmoinen, mihin me kiinnitetään erityistä huomiota. Et jos mietitte sitä, että miten voisi siinä omassa työssä lähteä mukaan peliviikkoon, niin sen ei tarvitse olla mikään kaikkea kaikille, vaan se voi olla jotain tietylle kohderyhmälle. Ja yksin ei tarvitse tietysti tehdä, vaan voi miettiä sen, että ketkä toimii jo täällä meidän kunnassa pelaamisen parissa, ja sitten tehdä yhteistyötä, ja kirjasto voi olla esimerkiksi vain tilojen tarjoaja. Ja sitten sillä saadaan sitten jo paljon aikaa, jos joku pelijärjestö esimerkiksi tulee tekemään peliesittelyjä siellä kirjaston tiloissa. Tässä on nyt pari esimerkkiä menneiltä vuosilta, eli vasemmalla näkyy tämmöinen Counter-Strike ja ikäihmisille tapahtuma, missä tuotiin nimenomaan tämäkin peli, mikä tuossa äskeisellä listalla niin oli, niin tutummaksi kaikille, eli siellä vertaiset aktiiviset seniorit, jotka pelaa Counter-Strikea, niin kertoi sitten, että mistä pelissä on kyse ja miten tämä toimii. Oikealla on Porin parin sadan hengen lautapelitapahtuma, mikä sitten kokosi ihmisiä aktiivisesti pelailemaan lautapelejä. Silloin, kun se on mahdollista, niin me ollaan myös järjestetty Pelit kiertoon pelikeräystä yhteistyössä Hope ry:n kanssa, joka toimii 20 paikkakunnalla, ja viimeisimmässä keräyksessä niin kerättiin yli 5000 tämmöistä lautapeliä, digitaalista peliä ja pelikonsolia vähävaraisille perheille, ja tämä on ollut myös semmoinen, mikä on niinku ollut koettu hyväksi tavaksi saada myös sitten asiakkaita käymään kirjastossa. Peliviikolla palkitaan myös vuoden pelikasvattaja. Viime vuonna se oli Mika Joensuu, Hyvinkään nuorisopäällikkö. Ja tällä hetkellä, jos teillä on semmoisia aktiivisia tyyppejä työyhteisössä, jotka tekee paljon pelien kanssa, niin kannattaa käydä ehdottamassa. Peliviikon sivuilla pystyy ehdottaa tarjoamaan nimiä ja perusteita siihen, että kenen pitäisi olla vuoden pelikasvattaja. Ja sitten pelikasvattajien verkostosta pienempi porukka valitsee sitten sen, että kuka on vuoden pelikasvattaja.
aiempien vuosien ehdokkaat ei ole, eivät kelpaa. Tai voittajat siis, ehdokkaat kelpaa. Tänä vuonna peliviikolla järjestetään myös ekaa kertaa tämmöinen ehkä perinteistä televisiolähetystä vastaava toiminto, eli peliviikko 27, missä me kootaan eri virtuaalisia tapahtumia peliviikon Twitch-kanavalle. Ja tänne kelpaa myös, jos teillä on jotain tallennettua videomateriaalia, niin me otetaan sitä mielellään vastaan, että joku tapahtumataltiointi tai pelivinkkaus tai muuta, niin voi lähettää mulle sähköpostilla, ja me pistetään sitten näitä videomuotoisia tänne live-tapahtumien väliin. Että tavoitteena on, että mahdollisimman iso osa tuosta peliviikosta on jotain ohjelmaa. Eli tämä on semmoinen, minkä sitten voi laittaa auki, jos haluaa paikka julkiseen tilaan. Siellä on tietty sitä, että osa lähetyksistä voi olla ei kaikille sopivaa, mutta jos on varoitukset siellä, että saattaa olla jotain, niin sitten, ja me laitetaan ikärajat kaikkiin näihin sitten, että jos pelataan jotain K16 peliä, niin sitten se on tiedossa ennakkoon. Mutta tämä on semmoinen, millä voi myös osallistua peliviikkoon, eli voi järjestää live-tapahtuman ja katsoa sitten vaan sille ajankohan tuolta varattujen ulkopuolelta, tai video, lähettää meille videoita. Peliviikolla on myös käynnissä valokuvakilpailu Poromakian kanssa. Joka viikko arvotaan lautapelipalkintoja, ja tähän me kerätään nimenomaan tämmöisiä kuvia pelaamisesta, eli mitä pelataan ja keiden kanssa, niin tekin voitte osallistua sitten kilpailuun, jos harrastatte vaikka lautapelaamista, tai voi aloittaa harrastuksen ja voi sitten täältä kautta saada pelipalkintoja. No tietysti se kysymys on se, että mihin tämä johtaa tämä työ, mitä tehdään pelikasvatukseen, niin kysymys siitä, että ollaanko me saatu tehtyä muutosta aikaan, muuttuuko tämä keskustelu digitaalisesta pelaamisesta ja yleensä pelikulttuurista, niin ainakin mun kokemus on siitä, että nyt tässä tämän toiminnan aikana, ehkä johtuen siitä, että pelaaminen on tullut tämmöiseksi isommaksi kaikkien kulttuurimuodoksi ja siitä työstä, mitä jokainen meistä on tehnyt, niin nähdään paljon enemmän artikkeleita ja tämmöisiä pelikulttuuria laaja-alaisemmin tarkastelevia uutisia kuin mitä sitten ennen toiminnan alkamista. Yle muun muassa lähetti pöytäroolipeli Liven, mikä tavoitti yli 200 000 katsojaa siinä, mikä on aika huima luku. Ja nyt kun tuli tämä Twitch-vuoto, niin siellä kaikkein suosituin pelilähetys tai eniten ansainnut pelikanava oli Critical Role, mikä on roolipelaamista, mitä seurataan muiden roolipelaamista livenä. Et kysyntää on tämän tyyppiselle videosisällölle esimerkiksi tai live-sisällölle. Sitten me myös tietysti ikärajoja valvoina viranomaisena, niin ollaan kiinnostuneita siitä, että miten hyvin pelien, digitaalisten pelien ikärajat tunnetaan. Ja tuossa on nyt aika selkeästi nähtävissä se, että miten tämä työ on vaikuttanut vanhempien ikärajatuntemukseen, että lyhyessä ajassa digitaalisten pelien ikärajat tunnetaan huomattavasti paremmin. Et sellaisilla terveisillä mä haluaisin pyytää teitä mukaan peliviikkoon. Voi lähteä kevyesti liikenteeseen ja mukaan myös pelikasvattajien verkostoon, että sieltä saa paljon neuvoa ja vinkkiä ja tutkimustukea. Lyhyestä virsi kaunis ja niin edespäin.